Ei pysy. No. Tuu nyt. Ei vittu, Antti. Kantti. Apuputti. Moro. Terve. Antti täällä. Mitä? Se puput. Antti puput. Oi oi. Tää ja nyt. Ei mitään. Ihan vaan. Mihin lukioon pääsit? Viheri, mihin sä? Meni ammiksi. Paljon sitä kulkee. Liikaa. Häh? Liikaa. Ai jaa, satasta. Ei. Ei ihan satasta. 75. Ai sit, onks taas viritetty? Vähän jo. Ai vähän on viritetty. Mä näin tänään Lasse. Ai jaa. Wikström, sillä on uusi menopeli. Oho. Oliko mautoja? Ei ollut No varmaan. ei. Vai kevari vai mikä oli? Mopo. Mut uusi mopo vai? Joo. Lauri ei päässyt viheriin. Peittola. Ai jaa. Missä se on? Se joutui johonkin Porkkalaan. Kirkkonummella. Ketään muit pääsi viheriin meidän koulusta. Aika paljon. No. Entä teidän luokat? Siis meillä on katsotaan vaan tai joutu tai pääsee. Kärpäsä teki tossa Junttila. kova hankinta Junttila. Joo. Kyllä. Sitten mitäs muut kärpäsien hankintoja? Ei. Joo, jokerit. Vittu, ei ne kuitenkaan pärjää. Maksaa vaan alle 100. Paljonko on kärpillä maksaa? 2,5. Haluatko polkea käynti? Haluatko polkea käynti? Mä pysyn ihan noissa golfautoissa, kun mä oon 3 kertaa töissä. Niitä on helppo ajaa. Miten niitä niinku ajetaan? Onko se ihan Ihan normi. Joo. Ihan vitu helppo. Se on yhtä helppo kuin Bob. Vittu. Tai helpompaa. Joo. Joo. No GoPro tulee yksi. Niilo ja Niko ja Arto on kaikki. Mä sanois mulle, että se tulee. Joo. Mitä äijät nyt? Lähettekö te ajetaan? Joo. Mitä?
Mitä vittua? No mitä nyt taas? Mutta me jäädään tähän, me saadaan se yhtään. Ai, ei mä kyllä puhuttu mitään sellaista. Oltiin, tulos kamera. Milloin? Nyt. Vittu kun mä menen tässä pari kertaa tästä edestakaisin yhtiö alkaa tulee. Joo, en mä halua. Ai sä haluaa. Sä haluaa sitä. Tulee valittaa mulle, jos sä sillä. Niin. Koska kun en nyt tiedä kantaako oikeesti hankkia jotain vihakavereita tästä nyt sillä ihan. Vihakavereet, sä asut tähän joku vittu 6 kilsaa. Ei vaan silleen, että niinku jostain niinku mennään otaan nyt polkuja eikä tätä edes. Mitä polku? Ai, No ylipäätään sellaisia reittejä mitä ei saa mennä ja sit tulee kohti kun vittu. ei sieltä tule semmosia. Joo, no eihän Kuitenkin sit. se on laitonta, tää ei ole. Miten niin? Eihän toskaan saa mennä mukaan. Ei saattaa, mutta jos me vaan vedetään ihan tien tässä ajaa. Se on se pointti, jos me ajellaan tässä näin, niin ne ei voi siirtää näitä mistään. Joo. Tai sitten voit olla oman paikallasi ja pidä kamera käynnissä. Käykö kamera? Kyllä se kuva. Punainen vilkku, no niin. Ja nyt jos se tulee, niin sit kun se tulee tähän, niin, älä lähde karkuun, vaan yritä saa mahdollisimman paljon videolle, koska ei ne käy sun käsistä ainakin. Niin paitsi se viidakko ykävä kyllä koske. No niin, mut se oli joku luonnonsuojelupuisto, se oli vähän eri asia. Mut ei ne, jos ne koskee sun, sä voit ottaa sen videolle. Eikä nyt oikeesti koske. Vaan tulee sana, mutta se on se pointti tässä. Et seiso vaan siinä, mä menen joku pari kertaa tässä, niin eiköhän ne on pikkuhiljaa tulee noitten koloista ulos. Joo. Kun muun hait perästäkin kokonaan. Joo. No, se on niin pelottavaa, kun aina näkee näissä ikkunoissa päitä vaan silleen. Niitä vehkeitä. Siis minä en tässä oo tehnyt mitään. Hyvä, mut sano kaverillekin, että eihän tarvitse. Juu, mä sanon. Eihän sille, että sä muutat sen kameran. Mä sanon.